Morjes. Poistin tuossa Twitter-tilin. Ei tässä oikeesti ole aikaa seurailla. Siis en mä oon ikinä seuraillut. Sen itse asiassa kaveri perusti sen tilin mulle joskus. Joskus milloin lie. Ja lähinnä sinne meni niinku, kyllä mä sinne välillä kävin jotain kirjoittelemassa, joo, mutta on se vähän sellainen paskamedia toi Twitteri, että tulee koko aika yksityisviestejä, että osta vittu seuraajia. Mitä vittua mä teen seuraajilla? Saatana, mä en niinku oikein ymmärrä tota politiikkaa. Osta seuraajia. No joo, jos mä en sitten osta. Ja muutenkin toi Twitteri on mun mielestä sellainen paskapesäke, saatana, että nyt siitä pääs tolleen näppärästi erotaan. Onhan sielläkin näköjään 30 päivän harkinta-aika, mutta saattaa ne vielä siellä näkyy, mutta se tili lähti. Se on nyt poistettu ja samoin mä pistin tuolta Facebookista niin tuolta Pasiradion sivut ja Viherahon sivut matalaksi, että mulla ei ole enää siellä kuin henkilökohtainen sivu. Yksinkertaisesti ei kerkeä seuraamaan. Ja muutenkin tuntuu, että kun ei siellä ole muuta kuin saatana ihmisillä, niin vitun paha olla, niin ei, mitä järkeä siellä on niin kuin roikkua. Roikkua tollasessa paikassa. Se on varmaan toi YouTube on ehkä ainoa. Ja Vimeo on semmonen, että niitä nyt sitten vielä. Katsotaan miten kauan sitäkään nyt jaksaa, mutta 400 € mulla meni tähän Pasiradioon kuukaudessa. No joo, okei. Osa asiat tuli silleen takasikkiin, mutta käytännössä niin sähkölaskuhan on ollut mun harteilla ja teostomaksut. Ja jotenkin tuli vaan niinku mitta nyt täyteen, kun ei ole mahdollisuuksia mitään juttuja lähteä tekemään, kun nekin maksaa, niin ja puhelintahan mä nyt prepaidia päässyt oikein. Laitankohan mä nyt vähän liikaa tuota saatana öljyä tuohon perkele rontille. Laitetaan sitten vähän sinne nappuloita sekaan, että se öljy imeytyy. Rontti, sä saat vasta puolen tunnin päästä tän, että sun on ihan turha tässä nyt venttailla siinä. Joo. Rakentelin tossa studiota. En mä tiedä, miksi mä rakentelen tuota. Ehkä se on muuten se syy, minkä takia mä yleisestikin ottaen aloitin. Mä vaan rakentelin. Mä jatkan rakentelua, saatana, mutta en mä enää jaksa kyllä mitään tällaisia. Tän kun teostomaksut on vielä makseltu ja sitten se loppuu. Niin, jokuhan tuossa kysyi muuten, että mikset paina piraattina. No siihen on sellainen syy ollut, kun ei nää vitun dilledongit ajattele näitä asioita yleensä kovin pitkälle. Et jos tän mittaluokan radiota painaa ilman teostoja menemään, niin kyllä ne tekee sen rikosilmoituksen hyvin pikaisesti ja sitten tietenkin rikoksen teko välineenä lähtee laitteet, niin siinä se syy on, miksen mä viittinyt sitä riskiä ottaa. Mut sanotaan, että jos mulla olisi joku Pentium 3 ja siihen hedari, niin vittu jos sen poliisit takavarikoi, niin ei paljon tule ikävä. Jotain tällaisia piraattilähetyksiä saattaa joskus tulla, jos sattuu, jos tuntuu siltä. Se rikosseuraamushan mua ei siinä niinku, ei se kiinnosta pätkääkään, se on ihan sama vittu. Linnas on itse asiassa telkkarit ja kaikki tällaisetkin, että ei näitä tarvi ressailla. Mä tässä on taistellut nyt yhden jutunkaa tossa. Mun pitäisi päästä. Tässä on kyllä vähän liikaa. En mä voi vittu puolkaa tilaa, saatana. Se oksentaa perkele. Mun täytyy etsiä pienempi lautanen jostain. Mihinkään mä rontti laittasin sulle nyt vähän sen. Eihän mä nyt näin paljon voi kerrallaan antaa, kun toi saatana nahmatti vetää ne naamariin. Joo. Mihinkähän mä laittasin tän, ettei se rontti niitä sitten vie.
Nyt rantti odottaa. Tää pitää nyt antaa antaa nyt vaan yksinkertaisesti tuolla tippuuksia jotain. Ei, se on siinä nyt hyvä. Tonne se ei pääse. Sit otetaan kahvikuppi jostain. Rantti, väistäs nyt. Mä tiedän, että sä oot noin sekasin, kun vähän ruokaa näkyy. Minkähän takia täällä on tällainen lamppu palannut? Onko nämä just niitä, mitkä räjähtää? Se on särki, saatana. Meillä näitä on. Mä näitä dyykkasin yhdestä roskiksesta. Mulla on varmaan niitä 100 kappaletta, noita halogeenilamppuja. Ne on paskoja, mutta kun ne on kerran ilmaisia, niin käytetään näitä. Myöskin mä sain lahjoituksena noita LED-juttuja, mutta tois on aika heikko toi valoteho. Ei oikein taho näkyä. Saatana. Mulla alkaa videokasettipileet taas tänään tässä ja toivottavasti tää ei tuu silmin. Nää muuten voi räjähtää ihan tiedoksi teille ihmiset, saatana. Tää ei oo mikään välttämättä se maailman turvallisin tapa, saatana, kytkeä näitä vitun lamppuja. Saattaa tulla haava sormeen. Mihin mä laitoin nyt sen vitun kupin tohon? Otetaan siitä kuppi. Nyt Rantti odottaa. Käytiin äsken ulkona, teit kakankin ihan tosi kivasti. Ja teet huomennakin kakan, niin odotellaan vähän aikaa, että noi sulaa. Että tulee silleen helposti se, tiiäksä. Ei kuulu sitä uikutusta ja yritetään säätää ja vääntää. Sen takia, Rontti, sulle nyt liotellaan näitä ruokia kunnolla. On ne yleensä aina liioteltu, mutta olihan mulla silloin kuiva-aikana, niin olihan mulla aina Rontilla ruokaa kupissa. Mutta Mut joo, mä nyt päädyin sellaiseen lopputulokseen, että toi Twitteri on kyllä aika turha. Mulla on kyllä Instagrami vielä olemassa, saatana, tossa, mutta se saa olla niin kauan, kun toi Samsungin puhelin toimii. Niin kauan, kun se toimii, niin se saa olla tossa ja näin. Sitten mulla on ollut tässä tällaisia projekteja. Mä yöllä yritin säätää, mutta mä en saa tätä toimimaan. Mä otin tän aukikin, tän purnukan. Siis tää on tällainen niinku tällainen. Mulla on olevinaan ajurit asennettu ja mulla on 3 erilaista WinTV-softaa, mutta ei vittu. Kyllä se niinku tunnistuu, mutta ei toimi. Mä avasin tän purkin ihan sen takia, kun mä en ensinnäkään tiennyt, että minkälaista jännitettä tää syö. Mä halusin tutkia, että miten tää on rakennettu. Täällä on 2 miinuspuolista regulaattoria, kumpi se nyt vittu on? No, siis, oliko se nyt sitten 7905 vai mikä saatana? Mä nyt oletan, että kun siellä on niitä 2 ja siellä ei ole hakkuria välissä, niin sinne voi tunkea sitten käytännössä melkein mitä vaan. Mä tässä tapauksessa pistin 8 volttia ja 2 ampeeria. Mä löysin netistä. Mä kattelin muuten koko viime yönä tätä. Tää oli ihan vittu loistavaa viihdettä. Nää pitäisi oikeasti kaikki saada talteen. Ja se muuten laitetaankin tonne. Ripattavien pinoa, sit kun me saadaan joskus nää hommat pelaamaan. Mitäs täällä on? Sitten oli joku Karpolla on asiaa. Vanhoista TV-ohjelmista. No ei. Mitäs meillä täällä on? Tos olisi muuten F1 osakilpailu 15/16, 17.10.99. Luultavasti siellä on ollut Schumacher Häkkinen säätöä. Se oli sitä parasta aikaa. Katsotaas vielä.
No voi sua, sä ootat nyt sit siinä. Haiseeko se nyt siinä niin nenää? Me ei saanti tonne sohvalle ottaa. Mees tonne nyt. Ette sä nyt siinä lattialla saatana venttaa mitään. Mene vaan, saa mennä. Mene. Se sekoo ressukka ihan täysin. Pitäis olla ne ruuat vittu jossain muualla kuin tässä nenäessä. Ai, täällä on taas, kuulkaas, nyt sitten. Mitäs tässä olisi? VH1:ltä nauhoitettua musiikkia. Sikua Sputnikia, Fleetwood Mackia. Toi Inekses oli kyllä ihan paska. Miksi mä oon sellaista nauhoittanut? Transvision Vamp, se on toinen paska. Sitten oli joku appa-dokumentti. Ja VH1 musa. 10 uutisten kevennys 28.12.1999. Tällaista löytyy. Sitten tässä on näköjään Spice Girlsin vittu Like a Fool -biisi. Lisa ja pojat. Sitten on joku konsertti. Mikähän vitun konsertti? Pitäisköhän tää laittaa ajoon? Voitko Antti väistää vähän? Tää on jännä juttu. Mulla on tässä tässä VHS-nauhurissa, niin tää on näköjään ihan... Täällä on Spice Girls-konsertti. Nyt katsotaan Spice Girls-konsertti, kuulkaa. Ihmiset, saatana. Tässä on sellainen ongelma, että millähän mä sen näyttäisin teille. Mä näytän sen teille. Mä yritän näyttää sen näin. Mä laitan tän lampun tähän viereen ja mä pidän tätä lamppua. Mä painan kasetin sisään, niin se ei mene sisälle. Mä tiedän syyn. Näettekö te? Kattokaas tota vetohihnaa tossa tarkasti. Eli... Menes nyt. Noin. Se on löysä ja mä en tiedä mistä mä löytäisin vittu tollasen vetohihnan. Eli siis tää latausmoottorin voima ei nyt mene tarpeeksi hyvin tänne ja se kasetti ei mene tarpeeksi pitkälle. Siinä on ongelma. Kunhan mä nyt jostain löydän, saatana. Se painaa niin vitun jumalattomasti se mitä mä eilen tota nauhuria tossa laittelin, että mä en oikein nyt tiedä. Sitten mä kävin aamusella saatana niin Renkomäen APCL syömässä aamupalan, kun mulla ei ollut täällä himas mitään syötävää, eikä mulla ole vieläkään mitään koiran ruokaa. Niin vittu, joku jätkä tuli siihen saatana, kun mä perkele pyyhkäsin vittu siihen, niin lei mulle vittu rahaa kouraa, mutta tää nyt on jotain ihme rahaa. Mä en oikein tiedä, onks tää edes käypää rahaa. Se oli sitä mieltä, että pitäisi saada rahanvaihtovideo. Mut mistä vitusta mä tiedän, näähän voi olla vittu mitä tahansa leikkirahaa jostain, perkele. Jos polttasin tupakkaa, niin melkein voisi ehkä tohon 5 punnan leikkirahaa vetää setelin sätkän. Onhan siinä kaunis nainen, saatana. Silloin varmaan vitusti pätäkkää, joo. En tiedä, mutta vittu kaiken näköisiä ihmisiä sitä vastaan tuleekin. Lyö tollasen nipun rahaa kouraa, että haluun rahanvaihtovideon. Uskallaks mä mennä minnekään pankkiin vittu tollasten kanssa, että nyt nää pitäisi saada euroiksi. Vai pistänkö vittu kirjahyllyyn? Sinnehän tässä näköjään on ruvettu keräämään kaikkea vittu muinaismuistoa, niin jos sinne. Mut tällaista tänään.